Hyvää huomenta päivää. Tervetuloa uudelle videolle. Terveisiä Lahdesta. Tänään ajetaan talvisatanen. Tarkoittaa sitä, että lähtö on Lahdesta. Mä lähden tonne Vääksyn suuntaan, Pasikkalan suuntaan. Ajan Pulkkilan harjun yli ja sitten takaisinpäin samaa reittiä. Vähän tulee semmoista lenkkiä, mutta osittain myös samaa reittiä takaisinpäin. Keli on aika haasteellinen sikäli, että eilen illalla yöllä satanut vettä. Nyt on semmonen -1. Että täällä on todella liukasta, mutta toisaalta kylmää ei ainakaan pitäisi tänään tulla. Nyt katsotaan, mulla ei ole nastarenkaita, että miten peilijäässä tuolla noi pikkutiet on, kun niille päästään jossain vaiheessa. Tervetuloa! Tässä kohtaa pahoittelut kaikille estetiikan ja luonnon kauneuden ystäville, koska tällä videolla tullaan näkemään lähinnä tätä henkselikamera näkymää. Nyt on siis tarkoitus ajaa 100 kilometriä ja that's it, sitä ei nyt ruveta tässä sen kummemmin maisemoimaan hienoilla kuvituskuvilla, vaan kyseessä on enemmänkin tämmönen monologi-tyyppinen video tällä kertaa. Tässä olisi hyvä laittaa samalla vuosi 2023 pakettiin ja muistella vähän, että mitäs kaikkea tänä vuonna tapahtukaan. Itelle on ollut tosi hyvä pyöräilyvuosi, mukava, tapahtuman täytteinen ja silleen sopivasti ainakin itselle. Ja on tullut ajettuakin jonkun verran. Alkuvuodesta valitettavasti jäi vähän vähemmälle. Keväällä oli Bikepackers Meeting. Tuli järjestettyä semmonen toukokuussa. Se oli oikein kiva tapahtuma. Katsotaan nopeat klipit sieltä. Kiitos jengi, jotka olitte mukana Bikepackers Meetingissä. Ja vaikka et olisi päässyt mukaan, niin kiitos viesteistä, kannustuksesta. Että tämmönen on hyvä idea. Ja varmasti jatkoa seuraa. No, Bikepackers Meetingin jälkeen seuraava tapahtuma olikin Finland Travel. Meikäläisen ihan ensimmäinen pyöräilykilpailu tapahtuma, mihin mä osallistuin. Ja tietysti kiitos vaan Canyonille tän mahdollistamisesta. Vähän hukassahan siitä oltiin, sellainen sympaattisesti hukassa
uusi juttu. Henkseleitä paukutellen. Tarkoitus oli osallistua siihen 180 kilsan reitille. Sitten kun mä kävin ajamassa noita reitistöjä, latupohjia tuolla Talpakankaan maastossa, niin mä totesin, että ei, se on vähän liikaa. Se on vähän liikaa mulle, että mä ajan sen 8 kilsaa. Ja se osoittautuikin tosi hyväksi valinnaksi. Siinä olisi vähän vielä jäänyt silleen, että olisi voinut ajaa pidempääkin, mutta ei missään nimessä jäänyt ainakaan niinku huonoa makua suuhatus. Oli semmoinen ihan pakkotaistelu maaliin. Vaikka totta kai se loppunousu oli ihan hirveimpiä kokemuksia, mitä mä oon pyörän kanssa kokenut. Nyt ihan positiivisessa mielessä. Tsekataan nyt vähän tunnelmia Finland Travelista. Sentti kerran. Tuukata ei. Siinä oli Finland Gravel. Vähän siinä oli semmoista sekoilua, tietysti kuuluu varmaan asiaakin. Ensimmäiset isat. Niin mä lähdin ysin lähdössä niitten pitkän matkan tyyppien kanssa. Ja ajanko mä sitten siinä joku 40 kilsaa heidän kanssaan ja sit mä koukkasin yksin sinne 80 reitille. Et no totta kai siinä nyt kävi sit sillä tavalla, että mulla ei ollut minkäännäköistä vetoapua siinä loppumatkassa, et sit mä sain kautta jouduin ajamaan yksin sen loppumatkan. Mutta ehkä se joka tapauksessa uskomattoman hieno kokemus itselle. Toi Lahti ja urheilukeskus miljöineen, niin onhan se huikea. Oli hieno fiilis lasketella sieltä alas maaliin ja niin edelleen. On muuten hieno auringon nousu meillä tässä. Oh. Ai niin, nythän mä muistan mitä mun piti katsoa. Niin. Ja oli hieno kokemus. Mulla olikin sitten jo aikaisemmin kelana, että nyt tänä kesänä osallistutaan myös tuohon Tahko MTB maastopyöräilykilpailuun. Ja hypätäänkö suoraan sinne seuraavaksi? Semmosta olisi sitten. Okei. Ei. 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 Nyt syö. Nyt syö. Welcome to Finland. Mountain biking, very nice. Viimeinen huoltopiste. Pyörä näyttää tältä. Mitäs miehet näyttää? No tää on varmaan vähän puhtaammin kuin noi pyörät. Aika perusmuda, ei oo paha. On joskus ollut pahempi.
Joo, tahko oli melkoinen koitos. Aika äärimmäinen koitos kyllä. Kiitos vaan Paulus, kun olit mukana. Oli kiva ajaa kahdestaan. Ja hatun noston vielä. Minkälaisella kalustolla teikäläinen oli sen liikenteessä. Mutta olisi kyllä kiva ajaa se tahko kunnon kelillä vielä, kun toi oli mun ensimmäinen kerta siellä ja nyt jäi vähän liian haastava maku tapahtumasta. Tämänhetkisistä olosuhteista sen verran mainintaa, että tähän mennessä tää jäinen tienpinta on toiminut erittäin kivasti, että aika täydellinen oikeastaan, että se on semmoinen matta pinta tossa jäällä, että se ei ole niin liukas kuin vois olla. Ja nyt kun on tottunut ajamaan tässä talvikaudella semmoista pehmeän lumen päällä, niin tämähän rullaa tosi mukavasti. Mutta totta kai pitää koko ajan keskittyä ja olla varovainen, ettei sit liukastele. Kävi äsken jokaisen pyöräilijän painajainen, eli nollaantui toi matkamittari, tai siis painoin, että lopeta reitti ja sit se niinku lopetti sen mun tämän päivän matkan 16 kilsan jälkeen. Nyt mä en saa sitten kunnon statseja tästä. Merkintää sitä 100 kilometriä sinne. Koska tässä Garminissa on jotenkin todella keskiaikainen tää systeemi, että siinä ei pysty niinku yhdistämään jälkikäteen päivän aikana ajettuja matkoja. Tämä on mun mielestä tosi kummallista. Jos joku tietää, että näin voi tehdä jollain konstilla, niin pistä ihmeessä mulle siinä kommenttia. Nyt ajellaan täällä Paimelassa. Näitä reittejä on ainakin ajettu siinä Vesijärven ympäri videossa, mikä tänä keväänä tuli tehtyä. Mitäs sitten muuta on tapahtunut vuonna 2023 pyöräilyn osalta? Pitää oikein muistella. Tapahtumista oli toi Falling Leaves sitten syksyllä Nordic Gravel Seriesin järjestämä kauden viimeinen tapahtuma. Ja sinne mä päätinkin osallistua saman tien, kun tää Gravel-kisa kipinä iski siellä Finland Gravelissa alkukesästä. Ja no Falling Leavesissähän ei ole semmoista niin sanottua ajanottoa ei ollut tässä tämän vuoden tapahtumassa. Mutta kuitenkin sinne lähdettiin ihan NS-kisavauhtia polkemaan. Iso kiitos Ride ajoseurasta. Sielläkin yllätys. Olosuhteet oli ihan hirveet. Siis aivan järkyttävä. Mutta siitäkin selvittiin. Tsekataan pätkä Falling Leavesista tähän nyt. Tää on just hyvä. Tää on just hyvä. Liquid sunshine. Niin on. Kovimpia sateita tänä. Ei voi sanoa enää kesänä, mutta tiedätte mitä tarkoitan. Oi, nyt tulee. Nyt tulee vettä. Kovaa. Tsemppi! Noniin. Huolto tehty. Tää on se vaarallinen viimeinen lasku sitten. Oi.
oi. Siinä Falling Leaves. Lahti on muuten makeen näköisiä noin. Siellä on aurinkoa ja vähän jo ylikypsiä aurinkonkukkia. Makeen näköistä. On tää nyt ihan täydellinen talvipäivä lähtee ajamaan tämmöstä pitkää lenkkiä. Ai. Oman varjon kanssa. Sitten mennään tie numero 24 yli Vesi-Vehmaan suuntaan. Eli tuo 24 menee Lahdesta suoraan tonne Kasikkalaan Vääksyn suuntaan, mutta mehän mennään täältä vähän kiertää ja kaartaa. Niin. Joo, siinä oli pyöräilytapahtumavuosi niputettuna omalta osalta. Mulla oli semmonen uuden vuoden lupaus itteni kanssa, että tänä vuonna pitää vähän päästä muutakin tekemään kuin tällaisia yksin puheluita, niin se toteutui siinä mielessä tosi kivasti. Ensimmäinen pyöräilytapahtuma niin oli sitten itse järjestetty. Näin. Mut joo, pyöräilyvuosi siinä, henkilökohtainen vuosi henkilökohtaisessa elämässä. Oli myös isoja muutoksia. Päiväduunit alkoi maaliskuussa. Ensimmäistä kertaa moneeko vuoteen. Lähes 20 vuoteen varmaan. Ainakin yli 15, 16 vuoteen. Siihen asti tehnyt toiminimellä hommia ja 9–5 maanantaista perjantaihin arki astui kuvioihin. No, taisinkin siinä jo keväällä olla innoissaan huhtikuussa tästä työmatkapyöräilystä. Ja se oli kyllä ihan hyvä ennakkohehkutus, koska se on osoittautunut ihan sairaan hyväksi jutuksi. Tosi hyvä juttu. Joka aamu 20 minuuttia. Joka iltapäivä 20 minuuttia. Se 8 kilsaa suuntaansa. Oikein hieno juttu. Nyt mä oon sit lapsi meni päiväkotiin, niin mä oon joka aamu vienyt lapsen tuolla kanjonin Presedällä, missä on toi lastenistuin kiinni. Mä oon vienyt hänet sinne ja sitten tykitellyt suurimman osan tästä talviajasta sillä sähköllä. Mutta se on vähän karsinut mun ennakkoluuloa kyllä sähköpyörästä. Tänään oli aika vaikea aamu. Lapsi huusi siinä tunnin verran. Piti varmaan pukea vaatteita päälle, että saisi heitettyä päiväkotiin. Todella raskasta. Vaikka ihanaa samalla tietysti juu. Vasta tuuli. Lunta pyryttää. Kyllä tässä vaiheessa tää sähköavustus, niin se tämmöstä resufaijaa, niin kyllä nyt kiittää. Se on niinku ollut yksi positiivisimpia juttuja tänä vuonna, niin työmatkapyöräinen. Duuni on maistunut myös, eihän siinä todella hyvää vaihtelua, ettei tarvitse ihan aina yrittäjänä niin ihan siitä naarmusta asti alkaa aina alkaa keksimään uutta ja myydä ja niin edelleen. Mutta miinuspuolena totta kai sit se
sitoutuminen siihen, että eipäs lähetäkään arkena tekee viikon reissuja jonnekin tosta vaan sit lähdetään viikonloppuisin ajaa tämmösiä lyhyempiä juttuja, tai tänään nyt pidempi joo. Mutta siinä mielessähän noi tapahtumat on tosi kivoja, että nyt on muuten ihan aika peilijäästä. Siinä mielessä noi tapahtumat on kivoja. Sä voit mennä paikalle, ajaa, syödä, nukkuu, lähteä kotiin. Totta kai se on sit niinku ihan erilainen pyöräilykokemus verrattuna tollaseen yksin tai kavereitten kanssa niinku luontoon meneminen ja viettää siellä aikaa. No, totta kai ei niitä voi silleen verratakaan, mutta kova. Niin ei niitä voi silleen verrata keskenään tietenkään, mutta nyt tässä elämäntilanteessa niin noi on toiminut tosi kivasti nuo tapahtumat. Ja totta kai niitä pidempiäkin retkiä, jos sehän ei tietenkään ole vain se viikko siellä vietettynä, vaan pitää suunnitella, pitää pakata ja niihin jo itsessään menee tosi pitkä aika. Eli suosittelen kyllä, oli sitten ajanottoa tai ei, niin tsekkaamaan ensi vuoden puolelta jonkun tapahtuman, mihin voisi osallistua ja rohkeasti vaan sinne ajelemaan. Sitten niinku kyse gravel-kisasta tai maastopyöräkisasta, ihan mitä vaan, tai tapahtumasta. Mehän ollaan nyt pari vuotta asuttu Lahdessa, home-evakossa. Siitä mä en jaksa tänään puhua sen enempää kuin, että tilanne on edelleen päällä. Meillä on edelleen asunto tuolla Tuusulassa, minkä kauppaa me ei ole saatu purettua. Ja mistä me ollaan nyt 2 vuotta niin kuin tässä taisteltu. Muutettiin sinne toissa kesänä ja huomattiin saman tien, että se on home haisee sitten niin kuin parin kuukauden asumisen jälkeen ja ruvettiin kyselemään homekoiria. Ja siitä se prosessi sitten käynnistyi. Maksetaan siitä homekämpästä lyhennystä, korkoa plus vuokraa sitten päälle tosta nykyisestä kämpästä, missä me asutaan. Eli tosi kurja ja ikävä tilanne ollut tässä jo pari vuotta päällä, mutta mä oon varmaan valehtelematta 5 videolla alkanut puhumaan asiasta, mutta mä oon aina päättänyt se leikata pois. Toki sekin syy on, miksi mä en ole näistä hirveästi viittynyt jauhaa, koska mä en ole sitten taas halunnut tuoda tänne niinku pyöräilyympäristöön puheenaiheeksi sitä meidän niinku tilannetta. Se on myös niinku yksi syy tässä. Jos aurinko olisi yhtään korkeammalla, niin tulisi semmonen kevät-talvi aurinkofiilis, mutta siellä se aika matalalle löllöttelee. Amazing, sanois Peiman tässä vaiheessa. Ihanaa sanoa Peksi.
Kyllä tää on aivan ihanteellisessa kunnossa. Todella liukas, mutta hyvin rullaava. Hyvin rullaava. No niin, sitten suunnataan kohti Kalkkista. 80 rajoitus. Nyt on painettu kyllä aika iso taulu. Mut joo, toi on tommonen mattapinta jännä tossa jään pinnassa, et se sen verran jotenkin pehmentynyt varmaan tosta viime yön sateesta, niin ei haittaa yhtään meikäläistä, se on oikein hyvä. Se on ihan, niin kuin sanottu, niin ideaali ihanteellinen talvipyöräilysää kaikin puolin. On myös varmaan ideaali ja ihanteellinen lentosää siellä Vesivehmaan lentokentän kohdalla olla just nyt. Hei, jos sulla on heittää vinkkinä jotain hyvää tankolaukkuu tähän, mihin mahtuisi drone ja sitten ehkä just joku kevyt toppatakki sinne pohjalle, niin pistähän vinkkiä ihmeessä. Mulla on nyt tommonen viritys tossa, että mulla on toi dronen oma olkalaukku remmeillä tosta tangoskin ja sehän ei ole mikään optimaalisin juttu. Mulla on tietysti sitten bikepacking hommi on semmonen isompi pötkölä, minkä mä laitan tohon, mutta se on sitten vähän taas liiankin iso tähän tarkoitukseen. Eli dronelle tommonen kätevä, mielellään päältä täytettävä laukku hakusessa. Kommaa. Kiitos. Ai vitsi, ei kyllä vois ihan hirveästi makeampia maisemia päätellä tätä vuotta kyllä. Voitais puhua vaikka tähän väliin vähän varusteista, kun niistä aina kysellään kovasti talvipyöräilyvarusteista. Ehdottoman hyvä hankinta. Tämmöset miksikä näitä nyt jengi sanoo, tangon lämmittimet, tankohanskat, bogies nimellä kulkee tuolla 7R Bags nimisessä firmassa, joka sijaitsee Ukrainassa. Sieltä tilasin itse nämä viime talveksi. On kyllä siis, tää on ihan uskomattoman lämpimät ja ei tarvi kuin nyt ihan ohkaiset hanskat alle, jos ei hirmu pakkasia ole. Tosi lämpimät, välillä jopa liiankin lämpimät. Mutta siinä menee sit rahat samalla hyvään osoitteeseen. Eli suositus. Lampuja mulla on parikin kappale tossa. Toiselle lampulle on varavirtalähde piuhaki. Lamput on semmoset aika todella tärkeät talvella. Ikinä ei tiedä miten pitkäksi lenkki venyy ja et se voi käytännössä täällä tien reunassa ajaa ilman valoja. Sehän on niinku
sekä lakiin perustuva homma että ihan käytännönkin asia. Pysyy lamppu päällä sitten maaliin asti, kun on tuo varavirtalähde messissä. No ajotietokone toki, takavalo kautta tutka tulikin jo mainittua. Sitten mulla on talvipyöräilykengät, vähän järeämmät. Ja mä valitettavasti kärsin tommosesta aika huonosta ääreisverenkierrosta, valkosormisuudesta. Ja mä ostin nyt viimeisenä toivona tossa vähän aikaa sitten akulla lämpiävät sukat. Ja eipä muuten jäädy enää. Mulla on nyt semmonen todella ultimaattinen setti tossa, että mulla on ensin akkusukat, korkeavartiset. Sitten mulla on korkeavartiset normilämpösukat niiden päällä. Ja niiden päällä on vielä sealskinin vedenpitävät sukat. Niin. Ja sitten päällimmäisenä tietysti noin talvipyöräilykengät. Nyt pärjää vihdoinkin. On tässä jo aika monta vuotta elämässä tullut kärsittyäkin niistä jäätyvistä varpaista. Niin ei ole halpaa lystiä, mutta kyllä se sitten niinku tässä kohtaa makselee takas aika hyvin, että sä pystyt sitten kuitenkin vetelemään paljon pidempiä siivuja kerrallaan, kun ei tarvitse käydä lämmittelemässä varpaita. Toki nämä sitten toimii missä vaan talviulkoilussa, jos sä käyt laskemassa, vaeltelet. Ai niin, eikä siinä vielä kaikki. Sitten mulla on vielä kaiken lisäksi tossa jalkojen päällä tommoset säärystimet. Mä ostin ne alun perin sitä varten, että talvimaastopyöräilyssä pitäisi lumen poissa tuolta kengistä, kun siinä aina lumipöllyä ja kulkeutuu. Ja se on se yksi ikävimmistä asioista talviulkoilussa. Niin kaikki tietää, kun se lumi menee sinne kengän vartta pitkin, niin no estää sen. Ei ollut kuin parikymppiä jostain kevään alennusmyynneistä ostin. Ja nyt mä oon käyttänyt niitä tälleen, jos on lähtenyt pidemmälle lenkillä talvella gravelinkin kanssa. Estää tosi hyvin sen lumen menemisen sinne ja kosteutumisen. Toki toi nyt jonkun verran varmasti kondensoi kosteutta sisälleen, mutta en tiedä. Toistaiseksi mä pidän sitä niinku hyvänä juttuna nyt, että se lumi ei mene tonne kenkään sisään. Nyt pysyy jalat lämpimänä. Semmonen viimeinen vaihtoehto olisi sit vielä, jos tääkään ei vielä riittäisi, niin sit mä vaihtaisin flättipolkimet noiden lukkopolkimien tilalle, jolloin se kylmää sit pääset noita rautapintoja pitkin kulkemaan tonne jalkaan. Semmonen pikku luento. Tietysti kerrastoja pari kappaletta päällä ja kaikista tärkeintä on saada. Aha, onks Nivo? Kova. Vielä näkyy tollasiakin autoja täällä näin leveyksiä. Niin
tärkeimmät on ne jalat, kädet, pää, mitkä lähtee sitten talvipyöräilyssä kylmettymään. Ja pään alue, siis tää kaula. Kaula myös. Siinä on ne tärkeimmät. Sitten mulla on käynyt tämmöset pitkälahkeiset talvibibsit, eli henkselihousut pehmusteella. Ja nää on kyllä ollut tosi hyvät, nää on niinku tuulen ja veden kestävät. Todella jees. Kyllä kun on kunnon varusteet, niin ei tää loppupeleissä niinku, loppupeleissä ei ole yhtään niin hullua kuin mitä vois kuvitella. Takavalon lisäksi nyt on vielä kypärässäkin samaa sarjaa kuin tää Light 5, niin siis sama merkkinen. Kypärässä on myös takavalo. On 2 valoa taaksepäin. Pitäisi ainakin näkyä sitten autoilijankin suuntaan. Kohti tässä olla puolessa välissä matka. Lasketaan. No joo, ei ihan. Lähestytään. Kun 45 kilsaa ollaan ajettu nyt. Salkkisten kylän raitti. Manibaarissa pizzat ja sitten matka jatkuu Pulkkilan harjun kautta Lahteen. Ihan hauska pysähtyminen tuossa Kalkkisissa tosiaan. Safka oli ton bissenaamariin ja vähän lämmintä vettä mukaan sieltä Manibaarista. Kylän raitilla vielä vähän tultiin haastattelemaan, että mihin sitä on. Ollaan matkalla. Ihan hauskoja kohtaamisia. Ihan suurin piirtein aikataulussa ollaan tässä vielä. Aikaa menee jonkun verran, kun mä pysähdyn yleensä juomaan aina paikalle. Siinä menee vähän aikaa ylimääräistä, mutta mä haluan ottaa semmoista sisältöä, missä on myös niinku tän pelkän henkselikameran lisäksi muuta. Siellä on ilmakuvaa ja ohiajoa ja tällaista. Niin esimerkiksi tänään semmoista ei nyt juurikaan ole, lukuun ottamatta näitä siltaylityksiä, joissa dronella leijaillaan, mutta koska itse tykkään katsoa videoita missä vaan
missä höpötellään tässä samalla kun ajetaan pidempää matkaa, niin perustelen sen itselleni, että ehkä näitä sitten joku muukin jaksaa katsoa, vaikka siellä ei nyt olekaan välttämättä semmoista hienoa kuvastoa aina tarjolla. Ihan just kohta Ulkkilan harju, Etelä-Suomen hienoimpia paikkoja, jos multa kysytään. Ja kohta fiilistelen sitä. Sinne ehdotellaan kovasti, mutta ei talvi kunnossapitoa. Todella hatarat muistikuvat. En ollut varmaan vielä koulussa. Joissain näissä tässä kohtaa niin oltiin porukoiden kanssa autolla liikenteessä ja tuossa oli niinku hirven vasa toisella puolella tietä ja emo taisi odotella toisella puolella ja siinä oli vähän semmoinen pattitilanne ja oikein eikä tiedetty mitä siinä nyt sitten tapahtuu ja liikenne seisoo ja no ei siinä mitään faija hyppäsi autosta ulos ja otti sen hirven vasan syliin ja kantoi tosta tien yli emon luokse. Se oli semmonen varmaan jollain osin sitten piirtänyt sitä omaakin luontokuvaa tonne takaraivoon ja kunnioitusta niin kuin eläimiä ja luontoa kohtaan. Tämmöisiä pieniä juttuja, niistähän se jollain tavalla rakentuu. Joo, se on hieno ja kiva ja lämmin muisto. Kirjaimellisesti auringon laskuun. Kello on 1:05 ja tasan tunnin päästä muistaakseni aurinko laskee. Hehe. Nyt on onneksi rauhallinen väli liikenteessä. Nauttii hiljaisuudesta. Autot ei häiritse yhtään. Mut toi on vähän niin. Tästä kun päästään, niin toi kylmä, erittäin kova tuuli, niin se tekee kyllä nyt. Vetää tosta niinku ohimoa aika pahasti, vaikka aika hyvin on toi pää suojattu, mutta ei oo sitä tuulen suojaa nyt niin hirveästi tossa päässä kuin vielä kovemmalla pakkaskelillä olisi. Loppupätkä harjusta on näköjään ajettu tai aurattu myös pyörätie. Niin sanoinko jo, tosi iso kiitos sulle tästä vuodesta, että videot on maistunut. Kiitos kaikista kommenteista, tsempeistä, viesteistä. Merkkaa todella paljon. Iso kiitos yhteistyökumppaneille.
Niin ensi vuodesta vois vähän sen verran raottaa, että tarkoituksena olisi ajaa noita Nordic Gravel Series tapahtumia enemmänkin. Ja mulla olisi ajatuksena, että kevät alkaisi sieltä Espoosta. Sitten kävis ajamassa Uppsalan, Jyväskylän ja Lahden. Eli siinä tulisi yhteensä niinku 4 Nordic Gravel Series tapahtumaa. Mut joo, semmoista ensi vuodelle olisi luvassa gravel-kisahommaa. Ei mitenkään sijoitus- tai aikatavoitteellista, vaan ihan semmoista reipasta tekemistä. No vaikka sentti kerran. Tuukata ei. Harraste mielessä. Mut kuitenkin vähän niinku next level harraste, et jos Uppsalaakin asti lähdetään, niin on se sit kuitenkin vähän ja vannoutuneempaa touhua, niin vois sanoa. Siitä tulee ihan kiva reissu, varmasti kesäreissu samalla. Katsotaan, jos saadaan jotain ajoseuraa sinne Uppsalaan kaveriksi. 70 ajettu. Semmonen 35 jäljellä. Aika hitaasti jotenkin etenee, mutta tossahan mulla meni tietysti varmaan 45 minuuttia, kun mä kuvailin tossa Pulkkilan harjulla ilmakuvia. Siistiä. Sen verran lämmin on, että ilman sormekkaat pystyy vetelemään nyt. Aika mukava olotila pitää niinku tangosta kiinni. Pitkä mäki. Joo, iso arvostus Hasikkalan kunta. Hyvässä kunnossa on kyllä pyörätiet täällä aurattu ja hiekotettu, nimenomaan hiekotettu, ei sepelöity. Joo, mä en tiedä pitääkö siitä nyt enemmän niinku meteliä tehdä sen enemmän siitä, että ei oo tullut nyt törpöteltyä. Tai on tullut törpöteltyä bissejä kyllä, mutta ilman prosentteja. Ja en mä tiedä, se on ollut jotenkin luonteva ratkaisu. Laitetaan tuo äänikirja pois tästä korvasta, niin on ehkä vähän helpompi puhua. Niin, päiväduuni, perhe-elämä. Ja sitten halu panostaa pyöräilyyn ja tähän kaikkeen pyöräilyyn liittyvään tekemiseen, niin se on ollut aika semmonen jotenkin tosi luontevasti se on jäänyt pois se holi siitä. Et ei ole semmonen, että nyt on ollut pakko keksiä jotain tekemistä, kun elämä on kurjaa ilman viinaa. Pakko ajaa kuin hullu pyörä. Et ihan tällaista. En ainakaan myönnä, että ois. Mutta mitään semmoista absoluuttista loppuelämän päätöstä mä en ole niinku tehnyt tämän asian suhteen, vaan se
vähän niinku vaan jäi. Ja sit on jotenkin jäänyt päälle se, että ei oo sit vaan tehnyt mieli älä pidä hörhönä. On ihan mukava jäbä edelleen. Vaikka sieltä mukavampikin jopa nykyään. Ja tämmönen muutos ollut myös sitten. Ja pakko sanoa, että hyvältähän tää tuntuu, että ei se niinku, eihän sitä muuten. It's dark. Tietäjät tietää. Vääksyntien nousu. Tässä aletaan pikkuhiljaa lähestyä lähtö ja samalla myös maali viivaa tältä päivältä. Noniin, perillä ollaan. 112 kilsaa sit tuli tänään ajettua yhteensä. Siltä vähän tuntuukin tällä hetkellä. En mä tiedä, varmaan kaikki tärkeimmät höpöttelyt tuli siinä itse videoaikana höpöteltyä. Kiitos kun olit mukana videolla tähän asti. Iso kiitos tästä vuodesta ja ei muuta kuin hyvää pyöräilyvuotta 2024.